asiassa tiskin ja tiskit koneeseen. Kiitos ja hellurei. Kevää. No mutta terve ystäväni. Varoppa sitten sitä vihreää vikraa tuolla isolla tiellä. Sen oikein kolaroi minun tänään. Uskomatonta, mitä ihmiset tekee nykypäivänä. Onnea metsästykseen! Onnea metsästykseen! Saakerta bussi, koska on pikkuhiljaa ärsyttävä. Perjantaina kun tulin pubista kotiin, niin hän tuli minun koko askeleesta. Ja en edes halua aloittaa hänen ajotaidon. Hän ärsyttää aina kun näkee tiellä ja yrittää estää minua. Poliisien pitäisi viedä häneltä kyllä kortti pois. Ei muuta se äijä, joka omistaa kasan roivua, pelaa korttia ja omistaa ladon lopen metsässä. Olen kuullut hulluja asioita hänestä. Kuulemma poltti isänsä talo. Lauta mikä. Kevää.
jumalauta! Jumalauta! Satana! Oi, Satana!
kevään. Katos terven nyörimetsästäjä. Oh, hyvää työtä ystäväni. Näyttää siltä, että et olekaan hyödytä. Kuule, sen voi odottaa, että pääsen maistamaan lihaasi. Toivottavasti se ei vaan ole homeessa.